survivalisti. Tää on saanut pikkusen korkeammalle jo levutettua. Minä otan Berserkin, niin pystyy pieksemään tota pikkuruskaa ainakin pillun päreiksi. Ei tarvi he... Siitä vähentää minun työmäärää sitten kivasti. Miksi mulla on tuo Rackema... X0? No niin. Tässä retän nää... Ehkä... Yksi. Siellä olisi... Siinä olisi lässö eri tapa. Jotenkin niin parasta, että syksestä saa ihan... Tai noista kloteista saa ihan vitusti XP:tä. Hyvä tiillä pelaa tässä. Niin. Mulla on nää kaikki riotterit täällä minun luona. Missä sä oot? Siellä jossain. Ei sillä, että mulla mikään hätää olisi ollut, mutta koko ajan paukkuja kolisee tuo lapio panssaria vasten. Perkele, kun ei asu mihinkään. Pakko minä ihan iholle, että osuu. Jossa se röhnöttää, mutta missä? No, onkohan se jumittunut taas jonnekin kattopaneelien päälle? No. Oli. Joo. Onneksi sitä tihku verta jostain syystä X niin pystyi ampumaan vähän siihen suuntaan, niin se sattui osumaan. Joo. Kato perkele, sä on täysille MP5-osin paukut. Vois päivittää lapioa. Lapio. Ai, katana on nykyään 8,5. Eihän mulla on 40. Mulla ei edes 30, niin ei voi auttaa siinä. Oi, kiitos. Plop. Ei saa vankata. Jos tulee tulipalo, niin millä me se sitten sammutamme sen? Lyödään sitä tulipaloa turpaa. Chuck Norris tyyli. Hei, ei saa ylinopeuta juoksesta. Perkele. Juokset ylinopeuta. Kiitos kehusta. Täältä tulloo pommijäbä. Vai mikä tuon saatana on? Ei kun tuo ei ammu pommia, tuo ampuu jotain muuta. Mutta tuo trapperi. Blasteri, joo. Blasteri oli. Kitti. Mä en levä yhtään mörkeä paitsi sitten kun on selän takana. Nyt löytti. Mulla on taas kylsää. Puolivälissä tämä väveli. Ei oo nää pitkät. Huski pois. Pitää vittua pois.
näköjään pommeri taas tuolla. Se kuulis. Ah, se kuoli jo. Jaha, sun on taas jonnekin jumittanut tonne ylös. Kyllä on pahan kurista sakkia. Onneksi ne oli just siinä sen luukun päällä, niin oli helppo ampua. Joo. En saa vielä mitään. Take position on the platform. And I gotta warn you, if you don't put on a good show, I swear I will pat you on the back and tell you that loving yourself is more important than fame. It's time for another wave. Everyone hin. Tää vittu tapahtuu. En tiedä. Täällä on huskin. Ök! Huski ei voi hyvin. Ah, me ollaan vasta 3 veiviä päästä. Jee, mä haluun tulta naapin. Jee. Jee, objektiveen. Jee. Kuulostaa äkäsä tämmöröiltä. Joo, tää ihan... Mikä seesteisin mölli on? Perkele!
Vaadana. Tulee nähkää tappaa 90 sittenkin, no olisi isompi lipas. Last rivas. Jai, niin siellä. Sillä mä piirilvyt vähän vituis. Perässä. Ui! Aha, mitä siellä tapahtuu? Mä en huomannut, että muut lähti kauemmas. Sitten meni umppi place meni. Perkele. Hetkinen, käytätkö Sami jotakin? Aa, tuolla ei oo vielä kolmannen persoonan animaatiota tuolla myrkkisysteemillä. Missähän minä kuolin äsken? Löytyy umppi, tuon sulle. Okei. Okay. Ai, se on tässä treidin. Kuolit niinku treidin viereen äsken. No. Hienoa. Lataan tän sulle valmiiksi, koska mä oon niin kiva. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Ehkä itse osaan. Ei perse. Ihan riitä. Oho! Sehän meni ihan tosissaan paskaksi. Mikä? Tuota, juoma-automaatti meni vähän kovistelemaan, niin se meni ihan oikeesti rikki. Spot where area was. Yhtäkkiä sinä olikin järki. Tää on kyllä jossain servulla tän Static Strikersin äänifilut kyllä kusee aika paljon, mutta se nyt johtuu kipeitä jutuista. Täällä on tää Mr. Angry Mister. Se saattaa ehkä olla nyt tähän CC:hen. Joo, se loppuu aika hyvin kesken. Ui vittu! Nakkikioski lyönnit on aika tehokkaat tällä statiikillä. Elikkä vasemmalle ja oikealle, kun kävelee ja pieksee samaan aikaan. Sillähän on porilaisia hyvästi tappaa. Tutut liikkeet niille, niin ne tajuaa kuolla. Edar lähti katosta läpi. Toisaalta ehkä sitten tää porilaista olisi pitänyt kehittyä kestämään niitä. No joo, totta kyllä. Vaikka kioski lyönti. Evolution and shit. Petous, tuo tuli. Pois pitäis päästä. Turhan balls deep tuonne meininki. Tää Strikers on kyllä ihan kunnon game changeri Berserkille, kun pystyy valitsemaan stunneja. Valitsemaan stunneja? Tää heavy hitti tolla
Striker sillä tekee semmosen stunnin hyökkäyksen. Sen lyö niinku sähkö tuohon vihuun. Aa. Ei se niinku pitkä stunni oo, mutta hyödyllinen stunni. Ui kohta, teillähän on tämmönen herrasmies. Tätä ois olla mitään hyötyä. Oliko kenties kaikki piiput kerralla? Ei. Eikö? Kiihti nimittäin niin äkkiä 0-100 tuo Gore-fästi, että... Ei ollut Gore-fästiin mitään kaikkia piippuja käytä. No, ei sitä tiedä, ajattelin, että olisi perseily mielessä, mutta... Se lähti oikeesti niin nopeasti tuosta eteenpäin, että... Huhhuh. Staattiset strikerit ja pulverizer. Ensin vähän tunnia sitten. Ei tää kyllä vaiha niin nopeasti aseiden välillä, että ehtis varmaan sen heavyn lyö sinne perään, mutta... No, onpahan ainakin noihin... poundeihin oma ratkaisunsa sitten. Kaikki yläkerrassa. No mä nyt tähän alakerrassa. Vittu mikä perkele kun on. Vittu mä oon siellä noin stalkerit välillä, kun niihin ei pysty osumaan silloin, kun ne on näkymättömiä. Tähtäin oli äsken suoraan stalkerin keskellä ja ei osunut, koska se oli näkymätön. Voi olla diisynkkiä kyllä. Diisynkkiä se on kyllä niin pystyy osumaan näkymättömiä. Veikki täällä, mutta se pyörikin täällä pitkin latiota, että... Tää oli tuo vahvuus. Taitaa olla... Doomstick. Mitä kuuluu häppi tummonen... ...tumaahu. Joo, mahoton lopsaus kuuluu. Kuulostaa aikaisen tuomiopäivälle. Tein sen nimipäivällä. Ei keillä sen peli. Eikö se nyrkki rupea maistumaan, saatana? Nyrkki tuli mieleen Stabinen Panther Faust, missä sanotaan, että rautainen nyrkki rauta. Siinä vissiin sanotaan, että laivat puutamiehet rautaa, mutta aina tulee, tai aina kuule väärin, että aivot puuta miehet rautaa. On kyllä vähintäänkin yhtä osuvat kuvaus noista, niistä ajoista. Joo. Okay, it's straight up go time. Are you ready?
No niin, nyt on aika hyvät setit. M4 Doomstick. Eli T4 Doomstick, kun tässä on yksi päivitys. On täysilevitetty Static Strikersit. Ja Pulverizer, jonka aion seuraavaksi päivittää. Tehdäänkö oikeesti tuo tuhlaa granaatteja yksittäisiin crawlereihin? Rahaa, mies! Mistä on sanoa, että eipä siinä tajan tuhlata itekin kyllä. Mongi. Apuva. Otteko se vain stikki? Kyllä se varmaan vähän. Periaatteessa kivoja tuommoiset isot leijat vihollisia. Periaatteessa taas vähän persistä, kun voi nappipohjassa voi ampua ja osuu varmasti johon. Johonkin. Täällä saattaa blouttaja. Joo, Halleluja. Niin, apipohjassa voi pistää menemään, mutta tietää, että kohta pitää taas. Toinen skrekki. Huomattu. Mä koitan pienempää roskaa siinä, kun se vietä. Skrekki tasoutuu. Voi perkele, ei nyt voi ladata. Sireenit kuulostaa tuon set timeista, kun lähdetään pois, niin tulee mieleen vaan se, että minäkinhän minulla sitä kaljaa. Meidän loistava bitti aloitti, mikä viimekin toimi. Niin. Herkele! Ei tarvitse ostaa arporia ollenkaan nyt. Yes. Täysille pivitetty umppia sitten pois. Krissi tai tuo P90. P90 on seuraava. Halvempi ja pikkusen tehokkaampi. Vähemmän kokonaisuudessaan kuteja, mutta tehokkaampi ja isommat lippaat. It's that time again. I'm super stoked. Diidipi tappi tippi tappi. Ow, looks like we're out of time. Apua perkele! Mikä siellä sinut perkelöi? Se, että näin jää yksin. Onneksi sulla on löytynyt näitä pelin tekemiä kavereita, ei tarvi ihan yksi olla. Uhi! Sieltä tuli kovin ikävästi tuo sumun kesältä tuo skörk. Lisää skyrk. Mä pystyn kohtelemaan, mutta tässä on se leikkää. Sinun se leikkää eksy sitten kyllä. Päätä. Teppo tulppi ja tullut. Mä oon näitä jättää.
Toi aika rankka bullshit, että nuo trapperit pystyy seinien läpi tekemään ton immon. No. No varmaan jotain minkä ne korjaa tässä joskus, mutta... Se on aika vaikuta siitä, että niin pitäisi tapahtua. Joo, äkkiseltään ei kyllä. Siis on, pelaajilla on mulkkuja temppuja, mutta vähän ikävä jos poteilla on tommosia. Vittu kun tullu skreikkiä sieltä päin. Taas yksi. Oi kauheita. Älä huoli ruu, minä tulen. Jee. Yeah. Kohta minä menen! Vähän lyönteen sisään, niin saa hiilattua. Noin! Hei, hei, perkele, tuolta tullaan kaksi kreikkiä ja yksi flashboundi ainakin. Saattaa tulla ennenpäkin flashboundeja. Kolme kreikkiä. Kaksi kreikkiä. Yksi kreikki. Oi! Oi oi oi! Oido! Kaks reikkiä taas vielä. Oi perkele! Taas reikki! Mihinkäs suuntaan minä menen sitten tavalla, että en ois reikin sylissä. Doomstick-laakit on kyllä tosi hieno. Hirveen jyrähys kuuluu vierestä ja Skreik lentää vielä nopeammin kuin ennen eri suuntaan. Oli tuo ihan hieno kahto kyllä, kun takoja meni Doomstickin kanssa. Kolme Skreikkiä, kaksi Skreikkiä, yksi Skreikki. Nää voisi olla hyödyksi ostaa Eviseraattorin tuohon. Aha. Tuohon. Vähän jykevämmäksi vehkeeksi. Ai perse. En ihan saa tuota... Aato. 90 enää. Totta kai minä saan päivitettyä sitä, jos mulla on nää static trackers sit näin tehokkaat. Oiskohan tuommoinen hyvän tuutuuden näppäsi? Ää perkele saputtui. Minä vaan näpyttelin vähän. Aja. Ai eikö tuu ollutkaan kosketus näin. Kaks tämmöstä perkeleen pammauttelijaa siellä. Kyllä sinä on helvetti joo. Takana on piirupilit, minä en päästä tätä pois tästä paikasta. Ne piirupilit koin paljon damakea, ettei. Onhan niihin ei vaan niinku jää paikalla saa seisomaan. Syötti nyt aika paljon tuohon Kilipeen armoriin luottoa. Tän on ja armorihan se syö aika äkkiä. Tässä on tämä ihan hyvä paikka olla siellä. Tänne ei oikein selkeäntä juttu tullut. Aika kuohittu on kyllä tuo Eviserator nykyään. Millä tavalla kuohittu siis? Nerfattu.
Niin. Ei tää tee läheskään niin paljon. Ei tää tee läheskään niin paljon lämää kuin ennen. Niin taas tosiaan ollaan se taas. Aiko kova saa nerfikirvestä. Joo, toki. Eikö se edes silloin, jos sen päivittää täysille? Rip. Se nyt kyllä olikin aika öveä. No joo. Hyi perkele, kun tullaan ohjusta päin, tai rakettia. Mä tähän silleen näitä roskia silippua, mutta kun... Tuohon just tuo asetteen päivityssysteemi tuntuu vähän siltä, että asetta nerfataan, että hän voidaan päivittää. Mm. Niin. Se loistuu. Vähän niinku PD2. Kakkosessa oli, että asioita nerfattiin, niin sitten niihin voi ostaa niitä skinejä ja päivittää sitä sitten taas sinne alkuperässä. Itse asiassa niissä on aika... No, kyllä sitä löytyy PD-stäkin niinku silleen aika kovia aseita. Balanssi on muuten vahvituutaan sinne pelissä, koska se nykyinen suunnittelija on huono. Mm. Mitä tuolla Kristi näkyään tekee? Se on kalliimpi, mutta heikkotehoisempi kuin P90. Niissä sama tulinoppas. Okei, P90 saa vähän vähemmän kuteja. Mutta siinä on isompi lipastaa sitten. No mikä uppi vaan. P90 ja Kristi. No Kristi ampuu helvetin paljon nopeammin. No ainakin tämä, tai nämä palakit täällä on, niin... Ne palkit on aivan perseestä. Se on absoluuttinen totuus. Ne palkit on yhtä luotettavia kuin GTA Onlinein autostatsit. Tuo on tappelu, mihin minä en halua mennä. Tuo näyttää enemmän minun tappelulle. Siellä on tekemistä. UP. Oi ei! Hopplaa perkele! No niin. Ei ole hyvä tämä tämmönen nyt ollenkaan. Mä ehkä takaisin tuonne samaan paikkaan, missä oli äsken. Nurkan takkaa ilmestyi huski. Sanonko se sulle, että paruski? Paruski. Hyi vittu. Sä halus grillata. Minua. Grillat. En pystykö tästä läpi, ei. Vitu loaderit. Ei kun pitää liian... Joskus se kuoli tuu. En ainakaan kysy uudestaan. Oh, saatana! Tuntu jääneen. Ei perkele. Kuskiahan on.
Sillä ei pitäis kauan olla hellyjä. Jep. Tämä jää hetki. Oi kiitos. Täysviri pulverizer, täysviri static strikers. Ei kellään ois 1500. Tuossa on maassa... Joo. Minulle jämätkin, kun minä niillä enää mitään tee. Tiedän. Ei, kiitos. Dilipitappi, dilipitappi. I gotta warn you, if you don't put on a good show, I swear I will pat you on the back and tell you that loving yourself is more important than me! Oh, looks like we're out of time! There's a market for fancy hot takes. 500 magnum ja menikin rynkkä. Ai niin, hyi vittu. Mä en unohtua sanoa perinteinen Hansi-viha-kommentti. Sehän heitteleekin pierua sieltä, minä en halua mennä tuommoseen mukaan ollenkaan. Ai, katsotaan. No. Liko. Savuja. Mä perkele osuun tuohon, apua. Missä se on? Perääntyi johonkin. Taas se ylhäällä. Huskee. Viseraattori ja perse-erkki tuntuu jotenkin vähän munattomalle Hansia vastaan. Missä nää on? No. Irti takojasta, saatana. Noin. Mitä? Heti naatteja. Aha. Stunlocki se melkein tuli. Kusin ja pahasti. Tullaanko se miu kanssa? Jätkä ampu saatana nyrkkitappelussa. Kun on nöösi. Sanoo se jolloin räjähtävää lekaa. Saatana granaatti spämmi. Vittu. Ping bang bong ping. Minun kavereita tapaa kuin minä ja vahingossa. Perkele. Oho, 500 tappaa. Ai se paska, tuolla oli minun palakin tuolla. Ja sit vielä hedut meni meikäläiselle. Kiva, että sä oot sä leijärit minulta.
Head Popper ja Zed Slayer. Destroyer meni takojalle aika aika selkeesti. Sitten peli uudelleen käynnistys tossa.